Aloitusvoitto Tapparalle. Hyvin tarjolla vielä Leskiselle ja Leskinen laukoo kiekon maaliin. Rautiaiselta hyvä maltti. Vähän feikkaa, että olisi laukomassa itse, mutta siirtää vielä Leskiselle ja se käy siellä maalin yläkulmassa. Otto Leskinen niittaa saman tien lukemat 4-1, joten kauan ei Jyp tuosta kavennusmaalistaan niin sanotusti. Puolustaa Ilves tiiviisti maalin edustan. Christian Tanus. Hyvä lätty viivan suuntaisesti uudestaan Tanus. Leveä suoja. Sitten kääntää loistosyötön! Mitä taidetta tarjoilee Christian Tanus ja Otto Leskinen? 3-0. Olipa upea hyökkäysalueen peli Tapparalta. Christian Tanus kermaa kerman päälle. Crème de la crème. Vähän toi Christian Tanus ikinä kattonut alaspäin. Siis pelkästään kiekkoa. Hän on koko ajan siis Ei siis kumpikaan ole jäähyllyt. Ja tänään vain erikoistilanteilla ollaan maaleja tehty. Sieltä takalinjoille ja Kutia lähtee viivalta Aleksi Matin Mikolta. Mattila jälleen saa hyökkäysjuonesta napattua kiinni Tappara. Mattila jättää syötön viereen. Christian Tanus loistava puolivaihto ja siellä lepää. Christian Tanus passaa ja sieltä kelpaa pistää kiekkoa reppuun. Ja näin lukemat ovat muuttuneet 1-3 Tapparan hyväksi ja Otto Leskinen. Kun vieraskentällä Tappara pelaa, niin kukapa muukaan kuin Otto Leskinen kunnostautuu maalin teosta. Siitä 15 tehopiste tähän kauteen ja pisteistä peräti 9 kappaletta vieraspeleistä peräisin, mutta onpahan Christian Tanuskin melkoisessa syöttövireessä. Sieltä löytyy mies vapaana maalin takakulmalta. Julius Mattila saa myös syöttöpisteen maaliin ja Tappara menee isoon 1-3 johtoasemaan. Mutta kyllä loistavia löytöjä tekee näillä syötöillään Christian. Savinainen väliin, Kerkkänen tulee kuitenkin siihen ja Tanus kiekkoon. Sitten Rauhala Savinainen. Savinainen viivaa Leskiselle, Leskinen laukoo ja sinne menee 6-2. Onko sitten Tanus, joka ohjaa vai meneekö suoraan? Tanus siellä on maalin edustalla. Mutta kyllä se Otto Leskinen on, joka lähtee tuolta tuulettamaan. 2:27 pelattu ottelu kolmatta erää. Tappara 4 maalia edellä. Leskinen tänään 1. Toisen erän viimeistä minuuttia Tappara tulee vahvasti. Ja jälleen on kiekko verkossa. Pienestä kulmasta iskee Tappara 2-0. Joten Tapparan momentum on tällä hetkellä vahva. 54 pistettä. Tappara voittaa aloituksen. Leskinen viivalta laukoo ja laukoo komeasti 3-2. Otto Leskinen niittaa, kun 43-45 on kellossa. Ja Tappara ottaa johtoaseman tätä Tanukselle. Tanus, Rautiainen, leipoo, sieltä nousee Leskinen ja maalissa on Pieksämäen palloseppo. Otto Leskinen nousee puolustajan paikalta, tulee tuohon keskelle ja ratkaisee tämän ottelun lopulta 2 pisteen arvoisesti Tapparalle ylivoima osumalla. Todella Rautiainen kääntyy, viimeinen minuutti käyntiin samalla kakkoserästä. Leskinen aivan yläpeltiin, 5-2 Otto Leskinen ja taas puolustaja, se oli sitten hyvät ystävät. Gren välissä. Hän heittää ruhonsa poikittain ja siihen se kiekko kilpistyy. Tanus. Leskinen. Tanus pyytää kiekon itselleen. Vielä kerran Leskinen pelitasoihin. Molemmat joukkueet iskevät ensimmäistä maalinsa tänään ylivoiman kautta. Ja Tapparan pitkä maaliton putki tulee nyt päätökseen tällä maalilla. Otto Leskinen yli...